Niin, no, ja mä olin se virallinen itkupilli, silloin kun Dudesoni tuli taloon alkoi joskus 2000-luvun alussa, niin mä oon ollut aina sitä. Mm. Se Dudesonius siinä välissä oli itse asiassa vaan ehkä sitä ajankuvaa ja sitä, mitä me tehtiin siinä niin kuin skeittisnoukka ekstreemikulttuurissa, hevimerkkiä ja mopolla seinää. Mutta mä oon ollut aina se poika, joka on ollut äärettömän herkkä. Mä oon ollut tosiaan vähän alle 10 kertaa bestmanina ja kertaakaan mä en ole saanut niin kuin kolmasosaa puheesta ilman, niin kuin, että mä oon alkanut ihan niin kuin silmittömästi itkeä. Ja sitten mä yritän saada sen lauseen sanottua. Ja se on ollut niin kuin, että mä oon ollut aina tosi herkkä poika. Ja sitten Dudesoneissa silloin, kun sitä tehtiin niitä maailmankiertueita ja niitä niin kansainvälisiä seasoneita, niin se oli vaan enemmän sitä rajankokeilua ja semmoista niin kuin heavy metallia, rockia ja rock'n'roll lifestyle. Antaa mennä ja nyt kaaduttiin ja sitten vähän hypintää ja ai, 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 ei mitään, hyvä meini.